sulle noin Suomen näytös tulee SC tuloksia, mutta tota Antti on ehkä tässä välillä. Toinen tiukan kisan jälkeen Kari Lampilahti 24-55. Ne oli kyllä aika tasasta vääntöä. Joo. Tuntui, että on tullut suunnittua. Kyllä. Kolmas Joni Närhi 2.39.36.5. Taso oli kova, kaikki sai mitalia. Nyt menee koko laankin terveisiin, että täällä soitetaan oikein miesten matkoja, että ei se ole lisää matkoja. Mistä taulu päälle? No niin, siistiä.